No niin, terve taas. Lord Mika pelailee vähän FTBtä. Ei nyt ole vähän aikaa ollakaan pelattu mitään muuta. Joo. Ja... mitäköhän? Jos mä etin... Kaart. Mä en osaa vieläkään kirjoittaa. Otetaan nämä molemmat. Koska mä älysin, että toi... Solar paneeli juttu on aika heikko tähän. Ja... silleen. Ja sit mä älysin, kun mä tein sen tunnelin, niin eihän siellä ole tietenkään virtaa, oot niinku aurinkoa. Niin. Noi on vääriä raiteita, mä en tiedä mitä niillä tekee. Ne taitaa olla rail. Joo, tämmösiä mä tarvitsen, nää on yksinkertaisia tehdä. Pressun pleitti, et saadaan siis toimimaan se yksi laite. Ironia. Sitten vähän redstonea vielä. Redstone, noin. Tuolla saadaan toimimaan meidän systeemi, tää meidän cargo. Ja mikä se olikaan? Mikä? Ah, se onkin G-llä, ei kun C-llä. Ei oo cargo, kun cargo. Cargo? C-llä? Noi toimii yhdessä nytten. Joo. Olikohan muuta? Ai niin. Sitten... noin. Laitetaanpa tähän. At... TV. Joo. Tuleekohan ne nyt tähän? Joo. Mä luulin, että mä olisin sillä saanut tollasella upgradeilla saanut. Eli mä oon tehnyt tommosen. Saanut ton toimimaan, että siinä on ollut enemmän, mutta toi onkin tähän, ei kun tohon upgrade. Nyt mulla katos ne. No, löytyisikö ne upgrade? Niin mun pitää tehdä noin. Täältä tämmöinen. Tällä pystyy muokkaamaan mun vanhaa kärryä. Elikäs. Aloitetaan siitä, että tarvitaan. Joo. Mutta ei varmaan tehdä näitä ihan ekaksi. World. Iron. Ja itse asiassa mä voisin ottaa ironia vähän sen. Niin, en mä tiedä. Redstone. Musta tuntuu, että mä tuun tarviimaan. Noni, nyt niitä ois tääkin. Sit etsitään taas. Sehän oli toi. Sit pitää tehdä. Eiku, en mä tommosta enää pitänyt tehdä. Siis pitää tehdä tämä ensin. Plänkki. Mut puuttuu tätä, kun sitä nyt meni siihen. Eli mun pitää alkaa tekee sitäkin. Mä tehdään nyt pari tollasta nyt aluksi. Tehdään vaikka niitä nyt 5 kappaletta. Kun voidaan. Noin. Ja 6 kappaletta. Elikkä siis. Olikohan siinä nyt jotain vaikeatakin tehdä sitä juttua? Missä se on? Siis mä tarvitsen tätä. Tarvitsen Ja mä tarvittiin näitä. Joo, sit mä tarvittiin eka näitä. Ja näitä tehtiin näin. Obsidian. Ne oli vähän monivaiheisi. Miksi mä tein näin? No, en tiedä. Diamond. Tehdään niitä nyt 2 tagillistä. Jos niitä sit aletaan niinku oikeesti käyttämään. Eiku vedän nyt vaan tonne alas, itse asiassa. Vedän vaan alas. Laitetaan 16.
16, 16 ja 16 ja 16. No. Nyt ainakin pitäisi tulla vähän nopsakammin. Sitten mä tarviin Iron noit kaltereita. Tehdään ton verran lisää. Niin tätä mun pitää tehdä ensin. Okei. Tarvitseekohan tätä muuhun? Uusta kun painaa, niin juse. Ja sit se lagaa vähän. Ei sitä voi smeltaa tommoseks, okei. Se on joku Oliko se? Onhan se. Tossahan sitä on. Stagi. No, sen pitäis nyt... Eiku niitä on... En mä oon vielä menossa. Tossa niitä on. Mitä toi oli? In. Ei, toi on jotain. No voidaan mä kertoa noin. En tiedä. Ein. Okei. Nyt loppuu. Rein. Toi tommonen. Tarpeja tollasii. Pitää tehdä näitä. Monta näihin meni? 4. Elikä. Jos näihin menee 4, 8, 10. Okei. Jätään ne tasaisesti. 10. Nyt ei ihan nyt mennyt ihan oikein. No tohon 6. Eli 4 pois. No niin. Elikä. Tohon vaan pitäisi jäädä 2 stagia. Tai siis 2 tollasta. Nää tota tohon. Nää. No niin, mä en osaa laskea. Eikö tässä oli puolesta? En mä tiedä. Katsotaan menikö ne. Menihän ne oikein. Mitäs tehdä yksi semmonen? Obsidian. Diamanttia. No mut nyt noit pitäis olla vähäks aikaa. No ja sit vielä tonne tommonen. Noin. Noin. Okei. Mitä löytää toi Rain voi tommonen. Toi toho. Redstone ja Ironia ympärinsä. Noin. Sitten on vielä jossain on ne. Joku tossa on noin 2. Noista pitäisi tehdä. Okei. Nyt mulla on tää tyhjä. Upgrade juttu. Upgrade tota. Anvil. Tehdään semmonen eka. Eiku, noin.
Yksi, kaksi, kolme. Noin, kiitos. Ja sitten loppu onkin kaikki täältä päkistä. Noin. Totti. Se olisi siinä. Sitten mun pitäisi tehdä vielä henkinen. Mä en minä tiedä mitä noin jo. Mut mä teen siis tommosen. No onpas vaikeeta. Tossa on cobblestone. Siitä tulee toi hella. Laitanko mä molemmat ironit? Iron. Noin. Sitten hella toho. Hella. Sitten piston. Craftata tää kaksi. Noin. Minne tuli? Noin. Siinä on enkin. Noni. Elikä. Me tarvitaan vielä koalia. Koal! Faristagia. Kiitos. No, laitetaan se nyt vaikka tän viereen. Tuskin saa tosta energiaa, ei saa. No, noni. Sitten pitää laittaa nämä upgrade unitit. Näitä saa 6 tähän yhteensä. Eli niitä laitetaan niinku sivuun, päälle tai tonne. Mä en oikeastaan tarkalleen tiedä. Ai niin, tää varmaan nousi tolla batterijutskalla. Mutta joo. Eli tänne laitetaan tää vanha juttu. Ja nyt kun avataan tämä, niin täältä pystyy päättämään esimerkiksi, että otetaan toi pois. Ja laitetaan tää siihen. Jolloin oikeastaan me saatais siihen noi side-testit, tämmöset tehtyä. Mulla pitäis olla noita osia. Tossa on noita tommoset. Otetaan nyt kaikki vaan. Onko täällä vielä lisää noita tommosia? Tossa on yksi tommonen iso. Totta noin. Ainakin mulla pitäisi olla toi Iron juttu tai tommonen. No ei sitten. Ei kun ton noin tommosia isoja paneeleita. Pitäisi olla tommonen. Miten tommonen se tehdään? Side. Side. Testi. Miten tää tehdään? Ai, Stone ja Ironi. Aha. Stone. Ron. Noni. 8 kappalet. Kiitos. Aletaan tommonen. Näitä tehtiin 4 tai jotain sellaista. Sitten tarvitaan 4 noit ihan jättiläisiä. Noin. Kiitos. Ja sitten toi tohon keskelle. En mä tiedä enää miten se meni. CD chesti. Ai ja tolle. Pikkuset toho. En mä tarvittanut noitakaan 4, ei se haittaa. Sitten nää vaan tonne päki. Eli sitten otettais tosta interra. Voiko se korvaa? Ei. Se voi voittaa pois. Kauan tässä menee? 15 minuuttia, kun se vaan asentaa ton. Ja ottaa ton pois ja ton pois. No. Joo. No, mä teen silleen, että mä laitan ton tohon. Siihen. Vielä sitten pätkäsin tän tästä, koska kukaan ei jaksa katsoa. Ai niin joo. Mut mähän voin näyttää nyt. No en näytä. Se on yllätys vielä. Mähän unohdin, että mä oon rakentanut tonne paljon kaiken näköistä. Joten... Joo! Nähdäänpä kohta. No niin. No niin, siis.
vartti, vähän reilu vartti tässä nyt on mennyt, tai siis joo, siinä meni 7 sekuntia, kun asen sen sen sivu-chestin. Joo, mennään tää laittaa. Joo, siide jos on, seed varmaan, 60, no, otetaan nyt ne kaikki. Näitä minä haluu. Voiko näitä laittaa? Katsotaan. Voiko tää kasvattaa kaiken näköistä? Laitan F7 kiinni. Joo. Niin, mä mennään tonne tuulimyllyn päältä, näkee hyvin tuon lava päälle. Noni. Eli tässä nyt olisi tää. Se on aidattu. Tonne sisälle ei voi spawnata mitään. Toivottavasti ei elukatkaan spawnaa, koska ne sit aina kai pysäyttää vähän niinku ton kärrysen. Jokaisen ton tommosen standstone brickin alla on vettä. Täällä on vettä. Oi. Jokaisen näiden stone brickin alla on vettä ja soihdut. Niin kasvaa hyvin. Ja sitten on tunneli. No, näytetään. Tunneli lähtee tästä. Ja tässä on kiveä sen takia, ettei se kasvata tähän. Mä haluan, että se alkaa niinku tästä tää pelto. Menee tänne. Tossa on jossain. Tää siis menee ton tuulimyllyn alta, että hän saa sit yhdistettyä tuulimyllyyn. Et se on tää idea nyt tän tunnelin. Joo. Itse mun pitäis laittaa tää käyntiin. Garage manageri. Mutta mä haluun sen tonne tunneliin, mutta mä haluun sen silleen tähän. Tähän. Tossa on keskikohta. Tää siitä lähtee kaivamaan. No ei kyllä ollut kauhean syvä. Okei, siinä on nyt merkki, että toi on keskikohta. No ihan sama. Vaihdetaan toi tommoseksi. Plus, että kummallakaan puolella on paremmin tilaa. No. Oho, toi jäi tänne. No, laitan se tonne talteen. Noin. Tota ei tarvita, eikä tota. Noin. Elikä. Noni. Siinä nyt. Tää on vähän insane. Noni. Ei se haittaa. Tähän nyt sitten voidaan tehdä myöhemmin jotain lisäyksiä. Eli täällä on nyt punainen puoli. Tässä on nämä pisteet. Punainen, punainen, vihreä, punainen, näin. Ja sitten tässä valitaan täältä. Voidaan valita. En tiedä, selitinkö tätä jo. Valitaan, että mitä tää tekee. Tossa esim. Oli enkine. Tää menee toiseen suuntaan vasemmasta ja toiseen oikeasta. Otetaan enkine. Ja to the guard. Punainen. Noin voidaan laittaa kiinni, eli mustaan. Ja tää voidaan laittaa. Tää otetaan kans sit punainen. Niin se ottaa enkinen, eli laittaa sinne hiiltä. Mulla ei kyllä kauheasti hiiltä mukana, ei se haittaa. Ja sitten valitaan täältä, että se imee kaikki noi. Niin. Imee chesteistä ja sitten tästä pitää vaihtaa, että from the court. Eli ottaa, sitten nää saa päättää, tän saisi tälle pilkkoa, mutta mä en nyt halua. Kaikki, nyt on kaikilla yhteiset. Elikä. No joo. Missä tää kartti on? Laitetaan se tohon. Lähtee tonne suuntaan. Mä en tiedä, käyköhän nää siidit tähän. Ei käy noin ainakaan, eikä nääkään. Eli nää siidit vaan käy. No eipä tässä mitään muuta. Tää voi vähän hajota tää jossain vaiheessa, mutta sitä pystyy kai. Niin, timantilla. Joo, tän näköinen tää on. Täällä on tän verran chestitilaa, mut. Noin, sit se pysähtyy tähän. Katsoit, onko sillä mitään laitettavaa.
lähtee liikkeelle ja sit se alkaa tässä viljelemään. Ai niin, noi ei saa vettä. Tää vikapelto ei tuu saamaan vettä. Kuten taas nämä muut, tää saa ja toi saa. Nämä saa, nämä ei saa. Mut se nyt ei oo maailmanloppu, että jos tää yksi rivi ei saa vettä. Oho. Otappa siidi takas. Ja sitten tää osaa itse poimia, tai siis kun tää poimii noi, niin se laittaa siidit sinne tonne siidien paikalle, ton toho, kun se alkaa poimimaan. Näin. Semmonen pikku pelto tässä nyt olisi, tai aika hyvin kasvanut, kun mulla oli siis silloin Solar Enginellä vähän aikaa tää, mut sit mä älysin, kun mä tein ton tunnelin, että se ei toimi. Ja toi vähän tehokkaampi toi moottori. Ja nyt se toimii jo isinkin. Tietenkin sen olisi voinut jättää sen Solar Enginenkin tohon, mut sitten mietin, että tää on vähän, tää on tuplasti isompi kuin tää. Mut ei se haittaa, koska se joka kierros se kuitenkin käy tuolla. Käy siellä tyhjentämässä. Se on vähän hidas. Mut ei se haittaa. Se varmaan tekee ihan duuninsa. Ja sitten kun tietenkin kun on saanut kaikki jutskat laitettua, niin sittenhän se tietenkin vähän nopeutuu, kun sen ei tarvitse jokaista kohtaa uudestaan aina vetää tuolla niinku hoettaa. Mä en tiedä mikä se on. Tehdään sit tommonen pelto. Kuokkia. Ehkä oikea sana. Ja istuttaa jokaista juttuun, niin sit se vaan vetää ehkä ympyrää ja silleen. Joo. Katotaan. Tää on varmaan tässä tää episode ja joo. Moi moi. Nähdään taas ensi kerralla. Katotaan pelataanko Minecraftia tai jotain muuta välillä.